Tervehdys Inderes TVn katsojat. Ollaan täällä QPR:n uussa toimitilassa Keilaniemessä. Yhtiö raportoi tässä hetki sitten Q3-tuloksensa ja mulla on tuttuun tyyli haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Heikki Veijo. Morjesta Heikki. Hyvää huomenta. Mites jos lähdetään liikkeelle, että mites teillä kolmas neljännes oikein sujuu? Kiitos. QPR:n Q3 oli yhdistelmä sekä hyviä asioita että myös sitä, että kyllä meillä vähän vielä nälkä jäi. Eli jos niistä hyvistä asioista lähdetään, niin ennen kaikkea se, että tämä oli meidän 8. peräkkäinen tulosparannuksen kvartaali. Jos kaikki Helsingin pörssiyhtiöt laitettaisiin riviin tässä mielessä ja vertailtaisiin parantaneiden kvartaaleiden lukumäärää, niin me ollaan itse asiassa erittäin korkealla sillä listalla. Siitä ollaan iloisia. Ja, meidän SaaS-liiketoiminta kasvoi 15%, käyttökate kasvoi 11%, kassavirta positiivinen ja siinä uima yli 670 000 euron parannus vertailukauteen. Nämä niinä hyvinä asioina. Ja sitten samanaikaisesti totta kai, niin eihän me olla tyytyväisiä tuohon tulokseen tuolta kvartaalilta ja siihen on tietyt syyt siellä taustalla. Nostaisin esiin nyt ennen kaikkea sen, että tässä meidän käänteen tässä vaiheessa yksittäiset isot kaupat, niiden ajoitus vaikuttaa hyvin vahvasti yksittäisiinkin kvartaaleihin. Tämä yhtenä seikkana siellä taustalla. Mutta että summa summarum, niin siellä oli hyviä asioita ja sitten kyllä tässä kuitenkin niin sanotusti vielä niin kuin nälkä ja me pystytään aika paljon parempaa. Kyllä. Voitaisiin sitten vähän puhua sitten myyntirintaman kuulumista, jos varsinkin tässä analyytikko nopeasti vilkaisin, että just SaaS-kasvus oli vielä vertailukauteen hyvä, mutta vähän alkaa niin kuin edellisiin neljänneksiin nähden se tahti hidastunut, niin miten siellä, ja olette kuitenkin tuossa neljänneksen aikana uuden kaupan, oli tämä luksusbrändi kanssa uusi prosessilouhintakauppa, niin miten ylipäätään näyttää se myynnin kehitys? Joo. Se SaaS-kasvu tosiaan kolmas kvartaali oli 15%, niin se on itse asiassa koko year to date, koko vuosi tähän saakka 15%, että itse asiassa on sangen tasaista vauhtia. Vertailuvuonna viime vuoden siellä alussa oli tämä erittäin merkittävä lääkealan kauppa, joka silloin julkaistiin, joka vaikutti erittäin voimakkaasti viime vuoden niihin vertailulukuihin, että se on ihan hyvä hahmottaa. Mutta kyllä tämä on niinku tasaisissa merkeissä edennyt toltakin osin. Tämä kauppa, yksittäinen kauppa, johon viittaat, joka me pörssi julkistettiinkin, niin se oli tosiaan ehkä Q3 yksi merkittävimpiä tämmöisiä kohokohtia. Kansainvälisestikin erittäin tunnettu luksusbrändi valitsi QPR Process Analyzerin kehittääkseen omaa liiketoimintaansa ja nimenomaan prosessejansa datan avulla. Ja me ollaan tosi ylpeitä tästä kyseisestä kaupasta. Se hyvin pitkälti todistaa sen, että me pystytään kyllä vastaamaan kaikkein vaativimpiinkin asiakastarpeisiin. Siinä samassa kisassa jälleen kerran tämän alan markkinajohtaja jäi kakkoseksi meille. Me ollaan siitä hyvin ylpeitä. Mutta kaiken kaikkiaan siellä myyntirintamalla niin hyvää kuhinaa päällä. Yksi asia, jonka nostaisin esiin, niin sama seikka, joka vaikutti tämän kyseisen luksusbrändin valintaan, on tietysti nämä meidän tuotteen ominaisuudet ja ennen kaikkea se, että se täysin saumaton liittyminen Snowflake Data Cloudiin. Tämä oli heidänkin tapauksessaan se ratkaiseva asia ja sillähän se asiakas saa vertaansa vailla olevan nopeuden tehdä prosessilouhintaa, sitten huippuhyvän tietoturvan ja sitten ylipäätään niin kuin kokonaisuudessaan parhaan mahdollisen tuoton sille investoinnille. Ja tähän Snowflake-maailmaan liittyen on ihan tärkeä asia, josta mainittiin jo aikaisemminkin, eli me ollaan nyt tehty päätös, että me viedään meidän QPR Process Analyzer Snowflake Marketplacelle, joka on tämä heidän kansainvälinen, siis verkossa oleva kauppapaikka, ja sehän edellyttää tietyn prosessin ja validoinnin heidän puoleltaan, ja me ollaan siihen lähdetty, ja se on nyt ihan itse asiassa loppumetreillä, ja tämä on mielenkiintoinen asia, se tulee ennen kaikkea sit sulavoittamaan kaupan tekoa jatkossa ja se oikaisee tiettyjä mutkia sitten ehkä niin kuin juridiikan näkökulmasta ja etenkin siellä Pohjois-Amerikassa, jossa on merkittävä määrä näitä Snowflake-asiakkaita. Mielenkiintoinen niin kuin lisä tähän kokonaisuuteen. Se yksin ei tietysti ratkaise mitään, mutta se helpottaa asioita jatkossa. Kyllä. Ja mielenkiintoinen kuulostaa skaalautuvalta vaihtoehdolta, jos saadaan toimia. Sitä se tukee, joo. Vähän tuossa mainitsitkin kannattavuudesta, että on vielä ihan tyytyväisiä siihen, ja jos sitä voisit vielä vähän taustuttaa ja muutenkin, miten sitten tuo kassavirran kehitys ja teidän taseasema, niin
Joo, siis kannattavuudesta tosiaan, niin no joo, käyttökate parani 11% ja tuloskin parani, kuten tuossa jo todettiin, mutta vain hienoisesti. Ja kyllähän siitä on totta kai todettava, että siinä on täysin väärä etumerkki. Et emmehän me siihen ole tyytyväisiä ja varsinkin sitä taustaa vasten, että meillä on täydet mahdollisuudet parempaan. Niin kuin mä sanoin tuossa aluksi, niin siinä oli totta kai näitä tiettyjä isoja kauppoja, niihin liittyviä ajoitusasioita. Eli siis suomeksi viiveitä on yksi tärkeä seikka siellä taustalla, mutta sitten myös Q3 kohdistui meille tiettyjä asioita sitten kustannusrintamalla. Meillä oli aika merkittäviä kertaluonteisia eriä liittyen muun muassa tähän meidän pääkonttorin muuttoon. Et ihan niin kuin meidän mittakaavassa merkittäviä kertaluonteisia kuluja ja sitten myös merkittäviä kertaluonteisia poistoja. Ja nämä niin kuin vaikuttaa nyt sitten siihen Q3 omalta osin. Et ei me tietenkään niin kuin tuohon tyydytä, mutta me tiedetään, että me pystytään aika paljon parempaa. Se siitä kannattavuudesta. Sitten se rahavirtapuoli, liiketoiminnan rahavirta oli tosiaan positiivinen. Tosi iso parannus vertailukauteen, yli 670 000 €. Ja siinä kyllä taustalla näkyy se, että kun me ollaan trimmattu meidän kulupuolta aika voimakkaasti jo tietysti viime vuodesta lähtien, niin totta kai se rupeaa. Ja sitä vartenhan sitä on tehty. Et se on aika niinku luonnollista ja kaiken kaikkiaan, niin jos ajatellaan sekä kannattavuutta että rahavirtaa, niin kyllä me otetaan ihan oikeanlaisia askelia oikeaan suuntaan koko ajan. Myös tällä kvartterilla, vaikkakaan, niin tietenkään niin kuin, ei olla ihan tyytyväisiä tuohon tulokseen. Joo. Viime vuonna, jos rahavirtaa katsoi, niin Q4 oli tosi vahva, niin tänä vuonna tarkoituksena saada samanlaista kehitystä sen suhteen aikaan? No joo, tässä on tiettyä syklisyyttä tässä meidän toiminnassa. Tuohon vuodenvaihteen ympärille ajoittuu hyvin paljon esimerkiksi ensi kalenterivuoden veloituksia ja niin edelleen. Ja tätä kautta niin kuin Q4 on normaalisti meille hyvä kvartaali. Kyllä. Puhutaan sitten vähän teidän tästä kumppanikanavan kehittämisestä. Muutaman uuden kumppanin kerroitte ja tiedotitte tässä neljänneksen aikana, miten ylipäätään olet tyytyväinen kehitykseen sillä rintamalla? Joo, koko alkuvuoden aikana me ollaan näitä raportoitu, kun niitä ollaan saatu ja Q3 tuli edelleen hiukan lisää. Se on meille tosi tärkeää. Siinä on tärkeää sekä se määrä, eli edelleen haemme niitä lisää, mutta sitten myös se laatu, on tärkeää, että löydetään oikeanlaiset kumppanit, joiden kanssa sitten se homma oikeasti pelittää. Ja me ollaan oltu hyvin aktiivisia, me ollaan osallistuttu useisiin kansainvälisiin tapahtumiin ihan tässä viime aikoinakin. Ja yksi asia, mitä siellä luonnollisesti tehdään, on näiden kumppanuuksien vahvistamiset ja sen verkoston rakentaminen. Eli me tavataan paljon potentiaalisia kumppaniprospekteja ja sitten myös niitä loppuasiakasprospekteja. Ja mitä tulee sitten esimerkiksi siihen Pohjois-Amerikkaan, josta ollaan puhuttu, niin siellä on myönteistä kehitystä. On hyvä muistaa, että nämä meidän niin kaupanteon syklithän on pitkiä, eli ekoista neuvotteluista kauppojen allekirjoittamiseen, niin se on, niin kuin, ne on pitkiä jänteitä, mutta on ilahduttavaa todeta, että sielläkin niin meillä on jo ensimmäiset loppuasiakaskeskustelut meneillään. Että kokonaisuudessaan niin oikeanlaisia askelia otetaan sillä kumppanirintamallakin. Kyllä. Puhutaan sitten loppuun teidän näkymistä. Aiemmissa raporteissa mainittu, että näette pieniä piristymisen merkkejä teidän markkinoilla. Nyt taisi olla maininta, että se elpymistahti on ollut odotettua hitaampi. Miten ylipäätään näkisit tämän nykyisen kehityksen teidän markkinoilla? Varmaan niin. Erilaista eri markkina-alueilla. Onhan tämä niin kuin ympärillämme oleva markkinatilanne vähintäänkin värikäs ja siihen liittyy isoja kysymysmerkkejä, jopa riskejä. Ja sitten samanaikaisesti, niin kyllä siellä myös on parantuneitakin elementtejä. Tietenkin ilmeisimpänä korkotaso, joka on jo aika dramaattisestikin ja itse asiassa nopeasti muuttunut. Tämä on monisyinen asia. Meidän näkökulmasta tässä on tietenkin semmoinen kulma, että kun meidän tuotteethan
pyrkii siihen, että niillä parannetaan asiakasyritysten prosesseja. Ja sieltä löytyy muun muassa tehostamisen näkökulmaa ja niin edelleen. Niinhän tavallaan niin kuin luontaisesti pitäisi aika hyvinkin istua tämmöisiin vähän niin kuin nihkeämpiin aikoihin. Ja kyllä tuota taustaa vasten kyllä me huomataan se, just esimerkiksi näissä niin kuin kansainvälisissä tapahtumissa, että se, niin kuin se meitä kohtaan osoitettu kiinnostus ja meidän tuotteita kohtaan osoitettu kiinnostus on ehdottoman suurta. Ja sitten samanaikaisesti niin se investointivalmius ja hanakkuus kaiken kaikkiaan ja ehkä niin kuin nopeus sillä tasolla, niin kyllä siinä sitä varovaisuutta nähdään. Niin kuin mä viittasin siihen, että jotkut kaupat on viivästynyt. Tässä on, niin kuin, tässä on kumpaakin, että et kyllä ehdottomasti kyllä me nähdään siellä paljon niin kuin valonpilkahduksia ja sitten samanaikaisesti ikään kuin jäitä hattuun mutta me toivotaan tietysti ja uskotaan, että niin kuin palanen kerrallaan tässä mennään kuitenkin oikeaan suuntaan. Mä olen, että jos katsotaan Euroopan talousnäkymä, täällä se näkymä on varmaan vähän heikompi, mutta teillä raportissakin mainittu Lähi-idän markkina, siellä ilmeisesti on vähän erilaiset näkymät. Siellä on kovin erilainen tilanne toltakin osin, että se on kieltämättä varmasti aika lailla oma lukunsa. Tietysti tässä on syytä olla tarkka Lähi-idän osalta huomioiden myös kansainvälisen politiikan tilanteet, mutta ne maat, missä me ollaan, niin siellä, niin kuin, siellä toi pätee hyvin, mitä sanoit. Kyllä. Kiitos Heikki näistä kommenteista ja toivotan teille tsemppiä loppuvuoteen ja kovaa kauppojen klousaamista. Kiitos paljon.